Moi, mä oon Alina ja esittelen teille toukokuun XL Kitchen Boxin. Tää Kitchen Box tuli taas vähän vahingoittuneena, mikä on tosi harmi, mutta mä oon silti ihan superinnoissaan näistä kaikista tuotteista. Tässä on tämmönen Bad Bomb, joka on vähän niinku palasena. Sitten täällä on kylpyöljy. Tämmönen hiuspala shampoo. Sitten on tämmönen body polish. Mä en oikein tiedä mikä tää on, mutta tätä voi varmaan käyttää suihkusikyllyssä. Sitten täällä on vielä tämmönen saippuapala, joka on saanut vähän osumaa. Sitten on tämmönen suihkugeeli, joka haisi vähän savuiselle. Ja sitten täällä on tämmönen käsivoide. Ja tästä mä tykkäsin ihan tosi paljon. Ja tää oli mun lemppari juttu.